Ciao, Meikäläinen ja tervetuloa. Elikkä tosissaan tervetuloa mun hienon Hunger Games-videon pariin. Eli mä kuvaan tällä kertaa yksin Mindplexissa Hunger Gamesia. Yllätytkö? No en usko. Ja meillä on tällä hetkellä yksi palkki pois meidän nettipalkeista. Ja jepets PvP heti selän takana. Mä en usko, että se mua rupee heti hakkaamaan. Okei, hyvä. Ja hei, muuta mulla on hyvä idea. Voisi rupea kuvaa Jepets PvPn kanssa, jos se kuvaa vielä Hunger, tai pelaa vielä Hunger Gamesia tai tai ei Hunger Gamesin ylipäätään Minecraftia, jos se pelaa vielä kunnolla. Niin voisin rupea kuvaa senkaan videoita. Vois kysyä siltä, saatte vastauksen suoraan. Näin. Joop. Et se on syvältä. Puukirves. Tällä ei kauheasti nyt ketään rektailla, mutta meillä toisaalta on Rodi. Pärjättäis, ei se siitä. Kuvaatko minne videon? Joops. Tuolla päin. Herranjumala! Mitkä tavarat? No, katsotaan jos Jepet sulla joku päivä kuvaa tätä Minecraftia minun kanssani. Saa nähdä. Kyseenalaistan vähän. Lakaankohan mä noin paljon muka? Mä vähän epäilen, että en kuiteskaan lakaa ihan noin paljon. No se voi tietenkin olla. No saa nähdä. Jossain vaiheessa. Mulla pitäisi olla täydet nettipalkki. En tiedä oliko se sitten toi, että lakasko sen niin paljon. Mutta toisaalta, jos se olisi lakannut ite niin paljon, niin eihän se toisaalta sit olisi välttämättä osunut niitä kaikki itseäkään. No en tiedä. Missä päin? Varmaan täältä jostain tuli ilotulitte, että en oo yhtään varmaan kuunnellut meina. Puhuin itse päälle. Okei, otan sua. Täällä, joo. Kombo. Nyt toisaalta, se lakas. Tai mä lakaan. Mä en tiiä. Mä häiritsen. Voisin haluta semmosen miekan, jolla mä pystyisin käyttämään mun kittiä. Mäkin ootan sua, et vaikka on elossa. Kompassi. Jaa. Ois voinut etsiä aikaisemmin noit, kattoo aikaisemmin noit chestit. Tiitu X. Mä tiedän, tai Tiituks. En tiedä, Tiitu X. Sanotaan Tiituks. Joo. Niin tää on suomalainen, sen verran mä liian. Mä en sit tiedä kuka se näistä on, mut mä ajattelin mennä tappaa tän kivimiakkajäpä, joka täällä on. Tänne. Jepets. Jeesus kun. Musta tuntuu, että jätkä vihaa. Mä oon tappanut mut 4 kertaa nyt. Ei 4 kertaa. Loli Jepets. Joku noob. Ei sä oo tappanut mun 4 kertaa. Mulla on paitettu 4 kertaa about. Noobi noobi. Ei ne sit tehnyt mitään. Lol. Hauska. Hiimaa täällä. Joo. Se tiimas. Lol. No siis vasta nyt skenen kaha se tiimas. Vitsi mikä vois kaikkeen tykkää. Musta tuntuu, että me saadaan suplimeja meille itsellemme. Näköjään. Joo, ei saatu timanttimiekkaa tällä kertaa, nyt vähän häiritsee, koska mä olisin halunnut tosissaan miekan. Lol, kapteen PvP sieltä fighttaa tänkaan. Kombot. Sitten toi puumiakka ja... Minne se meni? Mä en saanut tappaa kaikki 3. Nyt kun mä näin, että näillä on huonompaa kamaa, niin ne on ollut paljon nopeampi. Lol. Karma! Vitsi mitä tapahtui. Jep. Kivimiekka. Sitten meillä on spamming device. Se on kiva nimi. Kiitos valikko, kun olet näin viisas ja luova ihminen. Kun pelat Minecraftia vain luovassa, koska oot niin huono. Oh, roasted. Voitat sen. En kyllä ihan usko. Okei, nyt tää näin. Okei.
Mä kuulin vain askeleet. Paitataso. Fight! Jepets, come on! Anna meidän nyt 1v yköttää. Et sä nyt näin huono voi olla. En anna respektiä tolle jätkälle. Se tuli vaan cleanaa meitä, kun mä olin niin 1v yköttämässä. Et niin kuvaaks. Joo. Hei, mennään tänne. Okei, se ei nähny meitä välttämättä. Who started deathmatch is who I hate. I will stick my foot up your fat. Joku. Ääs varmaan. Otetaan projectile brottu yhteen ainakin. Me ei tarkoita tätä, me tarkoitetaan tää. Mä en silleen niinku haluis tarkoittaa ketään, mut tää nyt on ainoa hyvä varmaan, niin. Me mennään tänne ja tapellaan. Hei, niinku no respect! Kaikki tarkoittaa mua aina, niinku, jos me mennään tän kanssa 1v1. Jää. Noniin, nyt mennään uudelleen. Lol. GG. GG. Well played. Se oli aika muuten todella helppo peli loppujen lopuksi. GG, well played. Noniin, kiitti kun katsoit tätä videon. Mulla ei oikeastaan ole mitään lisättävää tähän. Joten se olisi seuraavaan videoon asti semmoinen kuin... Ciao! Me saatiin 8 tappoa muuten.